Mikäkään olisi hyvä semmonen videoidea, jonka mä voisin toteuttaa tälle päivälle? Pitääkin miettiä. Hetkonen, tuolla on Valtra tuolla pihalla. No niin, huomenta katsojat. Mä ajattelin tos itseksi aamulla, että ois siistii ajaa tuolla meidän Valtra-raktorilla, niin tässä meidän Valtramme nyt on. Moi. No niin, eikä kiivetä tänne raktorin sisälle. Laitetaan ovi tosta kiinni. Ja tosta. Ja varovasti nostetaan kytki. No. Nyt ottakaa vähän kaasuodista. Ajetaan tuohon noin tähän pihalle päin. No niin, kokeillaan sitten peruutusta. Ajetaan vähän tonne ettiä päin. Tonne vähän laitumen aitaa asti ja sieltä sitten koitetaan peruutus. Oho. Noniin, nyt peruutetaan tässä. Hyvinhän tää menee. Koitetaan vähän käännellä tässä. Et sit tää saan vekslattua tonne halliin sitten. Moikka Maisa. Mitäs sulle kuuluu? Mitäs tässä hyvää? Onpas sul hieno luu. Niin on, kiitos. Niin. Onks tää luu sun? Onks tää sun? Onko tämä sinun? Minä kysyin. Kyllä on, kehtaatkin ottaa sen minulta. Okei, joo, hyvä tietää. Kato, kun kaikkien pitäisi nyt tietää sitten tästä lähtien, että tämä luu on sun. Koska tämä on sun, niin sun pitää pitää hyvä huolta siitä. Kyllä. Sun pitää laittaa tolleen tassuton päälle. Niin kaikki tietää, että se on sun. Niin, yksinkertaista vai mitä? Kyllä. No, miten se on päivä muuta mennyt? Ihan hyvin, kiitos kysymästä. Joo, hyvä. Mitä sä oot tähän astikaan tehnyt? No, ainakin nukkunut. Okei. Okay. Sä voit mennä sitten kohta uloskin vähän. Katsoa, mitä siellä on. Okei. Okay. Niin. Haluaisitko vielä sanoa katsojille jotain? Selvä. Okei, okay. Katsojat, tilatkaa Svack 605 YouTubessa. Joo. Mä jatkan tässä. Joo. Hyvä, Maisa. No niin, eiköhän mennä vähän noita heposia tossa vähän ruokkimaan. Otas tosta toi heinäsäkki tähän mukaan ja lähdetään sitten hevosia syöttää. Joo, vähän kyllä tulee olemaan mutasta meininkiä tässä näin, mutta kyllä kai tämähän jotenkin saa, kun laittaa tohon reunaan tai tonnekin astian viereen saa aika hyvin sitä heinää annettu, että eiköhän laita tästä nyt heiniä. No niin, tervepä terve. Tulittehan te syömään. Haluatko säkin vielä niin? Joo, totta kai. Tää on. Tää ei ole sinne. Hei! Hei! Mitä teit? Älä kummentele häntä. Siinä saat sitä heiniä. Noniin. Kannatteko nytte? Kato nytte. Miten vedet ihan heikissä? Kas. Kannatteko mennä tekemään tätä? Kattokaa nyt. Ihan vedessä on heiniä. Niin. Kannatteko tehdä? Niin. Anteeksi, jos tallaan ruokanne. Olen hyvin pahallani siitä. Siitä vähän isääni. No. Älkää huoliko. Olen tullut antamaan ruokaa teille. Joo, eikä mennä vähän eteenpäin tässä. NYT. No niin, nyt saatte molemmat
tasaisesti ruokaa. Vai niin? Vai mistä? Niin, mutta vähän sotkitte kyllä tota mesiämpäriä, mutta ei kai siinä mitään. Niin. Oletteko kiitollisia? Entä siellä? Niin. Ai. Työpuolet. Niin. Mä jatkan tästä vähän. Nyt tuonne pihalle päin. Niin. Olkaa kiltisti. Nonnei. Nyt on hepat ruokittu ja mennä sisälle päätä. Vaikka eihän meidän murrettaakin oo. Okei, nyt me puhutaan aivan outoa murretta. Mut joo, nähdään. Nonnii katsojat. Mä oon tultu siihen vaiheeseen, kun tää video on lopussa. Ai jo. Ystävämme Maisa tulikin tähän paikalle. Haluaisitko sanoa jotain katsojilleni? Ai niin. Odos, otetaan sut sit. Okei, mä tulin ihan kostaa. No niin, nyt on tää Maisakin tässä sylissä ja okei, hän menee pois näköjään. No joo, tää maatilamaide oli tässä. Kiitos kun katsoitte. Ja mitäs muuta mulla olisi sanottavaa? Ei tässä mitään. Tilatkaa kanava jos haluatte. Tai ainakin voisitte harkita kanavan tilasta ainakin. Ja tykätkää videosta, jos oli hyvä. Ja ei katsotaan mitä. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi moi!